Tässä näemme luontaisessa elinympäristössään olevan kuoppien kaivelija koiran. Hän murisee jollekin, mitä kuopassa on. Hän rakastaa kuoppien kaivamista ja jossain vaiheessa hän saattaa kaivaa kokonaisia tunneleita. Joskus hän jää jumiin päästään kiinni ja hänelle saattaa tapahtua jotain. Silloin kuitenkin tulee joku toinen koira apuun ja pelastaa hänet mutakasasta, ellei hän itse kaivaudu ylös. Seuraavaksi hän aikoo kaivaa tunnelin Kiinaan asti. Se on mahdotonta, koska jos yrittäisit sitä itse, niin menisit suoraan Uuteen-Seelantiin. Tai johonkin sinne päin. Australia varmaan. Mutta joka tapauksessa hän yrittää kaivaa kuoppaa Kiinaan onnistumatta. Hän taisi löytää jotain, jota kai meni katsomassa. Hän löysi juurakkoa ja jotain muuta. No niin, ja sitten hän kaivelee lisää. Siinä on kuopankaivaja koiran tavallinen elinympäristövideo. Hei hei, nähdään seuraavassa jaksossa.